Bak beni eten teyir. Ya gelme de. Kaikki. Mitä tää on? No, filma mitä minä... Mitä huone tää on? No, täällä voi katsoa näitä avaruusjuttuja. Ai, sä voit mennä ensimmäisenä aina. Joo. Kuvassa olemaan. Täältä jännä. No. Onko hankala kuvata? Ai yhdellä kädellä. Onko hankala? Ei oo. Se keskireitsemies. Tuolla on just meidän maapallo. Näkyy. Joo, missä me nyt ollaan? Mitä? Joo. Tuolla. Tuolla noin. Joo, se on nyt meidän pallo tuo. Sitä kohti vaan. Tuosta on tää niitu tuuta. Joo. Avaruus. Mitä muita huoneita tässä on? On tullut pari muitakin huoneita. Ja saat käydä. Onko se kuvattu tuota videoa niistä semmoista aina ensimmäisenä, niin me tuu sitä perässä, kun me tuu siihen sun kuvaan. Niin. Hitti taita jää. Painottoman tilan tiinnityslaite on täällä.
avaruustypärän aurintosuoja. Aurintolasit! Ja tää on työväline. Mennään. Joo, mennään seuraavaan.